Moikka vaan kaikki ja tervetuloa minun kanavalle. Minun nimi on Roosa ja tänään minä näytän, kuinka ommellaan nämä ihan super söpöt juoksuhousut sinun koiralle. Tämän kaavan sinä voit ostaa tuolta minun Etsy-kaupasta ja minä laitan linkin näihin housuihin ja minun Etsy-kauppaan tuonne videon tietoihin alas. Tämän kaavan mukana sinä saat kattavan ja kuvitetun ompeluohjeen, joka sisältää myös ohjeet tämän kaavan muuttamiseen, että sinä saat täydellisen niin kuin istuvuuden just sinun koiralle. Tulosta ja kokoa tämä kaava, eli tulostusvaiheessa pidä huoli, että tämä PDF-tiedosto on skaalattu 100%, jolloin se on sitten niin kuin oikein kokoinen, ja sinä pystyt vielä tsekkaamaan sen tulostuksen koon tuolta ekan sivun noista mittataulukoista. Tämä kaava kootaan siis silleen, että leikkaa ensin tuon laatikon viivoja pitkin nuo reunat näistä tulosteista pois. Kokoa ja teippaa tämä kaava sitten yhdistämällä nuo ympyrät, missä on numeroita ja kirjaimia, eli samat numerot ja kirjaimet yhteen. Kun sä oot sitten saanut tämän kaavan koottua, niin leikkaa sitten sinun tarvitsemaan koko noita viivoja pitkin. Tämä kaava sisältää jo 1 cm saumavaran, niin niistä ei tarvii huolehtia. Tämä kaava on tehty kevyehkölle kankaalle, missä on joustoa. Eli tässä pystyt käyttämään hyvin laajasti erilaisia kankaita, mutta sanoisin, että se kankaan tulee olla semmoista suht kevyttä, että ne on helppo pukea ne housut. Ja toki sitten niin kuin mukavuuden kannalta myös, että ne on niin kuin pehmeät päällä. Niin suosittelen tämmöistä kevyehköä kangasta, jossa on joustoa. Leikkaa sitten nämä kaikki osat, ja jonka jälkeen päästään sitten itse ompeluun. Nämä kaavan osat on tälleen leikattu taitettuna, niin leikkaa jokaiseen tämmöiseen taitokseen aukileikkaus. Nämä aukileikkaukset helpottaa sitten tätä ompelua, ja nämä osat on helpompi yhdistää, kun niihin on merkattu näiden niin kuin kappaleiden keskikohat. Tämä ompelu aloitetaan viimeistelemällä tämän hännän resorin toinen reuna. Eli huolittele tämän resorin toinen pitkä sivu. Jos sulla on käytössä pelkkä ompelukone, niin voit käyttää tähän siksakkia. Seuraavaksi sitten yhdistetään tämä resori tähän housujen häntäosaan. Eli aseta tämä resori ja tuo housukappale oikeat puolet vastakkain. Ja kiinnitä sitten tämän resorin toinen pää nuppineulalla tuohon häntäosaan, niin kuin yläosaan kiinni. Ja tuo resori kannattaa laittaa siihen silleen pikkusen sen housukappaleen yli, että siihen jääpi vähän ylimääräistä kangasta niin kuin tuon housuosan yläpuolelle. Ja seuraavaksi sitten ommellaan tämä resori tähän kiinni. Ja tämä pitää ommellessa venyttää tämä resori. Ja se riippuu vähän nyt siitä kankaasta, että mitä siellä käytät, että kuinka paljon siellä tarvitset venyttää sitä niin kuin resorikangasta. Et tätä kannattaa muutaman kerta harjoitella ennen kuin rupeat sitten niin kuin tähän lopulliseen työhön sitä resoria laittamaan. Seuraavaksi sitten taitetaan ja ommellaan tämän resorin tämä toinen reuna tuohon tuon äskeisen sauman päälle. Eli tuo sauma silitetään tuonne ylöspäin, jonka päälle sitten tulee tuo resorin reuna. Tässä on vähän eri tyyliä, että miten kukin tän tykkää ommella. Että siihen voit käyttää siis ihan tavallista suoraa ommelta, tai sitten tämmöistä tuplaneulaa, tai sitten tuota siksakkia. Voit ommella tän kummalta puolelta vaan, mikä on sulle helpompi. Itse koen näissä housuissa helpommaksi ommella tän resorin niin kuin täältä taittopuolelta, koska tuo resori ei ole kauhean leveä, niin sitten sen saa niin kuin asettumaan hyvin, kun sen ompelee tuolta puolelta. Mutta ihan kumpi vaan on sulle parempi. Seuraavaksi sitten ommellaan näiden housujen nämä jalka-aukot. Eli yhdistä näistä housuista nuo numerot 1 ja 2 ja ompelen nuo saumat kiinni. Ja jos sulla on käytössä vaan se ompelukone, niin viimeistele vielä sitten nuo saumat tuolla zigzag-ompeleella. Ompele sitten seuraavaksi nuo jalkaresorit, eli kankaan oikeat puolet vastakkain, ompele tuo lyhyt sivu noista jalkaresoreista kiinni. Käännä tämä resori tämän kankaan väärät puolet vastakkain ja asettele sitten tämä resori tuohon jalkaosaan ja kiinnitä nämä saumakohat toisiinsa nuppineulalla.
Seuraavaksi sitten kiinnitetään tämä resori tasaisesti tähän jalkaaukkoon. Ja se on oikeastaan helpointa aloittaa silleen, että yhdistät tämän resorin nuo aukileikkaukset tämän jalkaaukon keskikohtaan. Ja sen jälkeen sitten lähdet taittelemaan näitä kankaita aina puoliksi ja kiinnität sitten niiden keskikohdat toisiinsa. Näin tämä resori tulee tasaisesti tähän jalkaaukkoon, eikä sitten niinku kirraa mistään, vaan se on nätisti sitten siinä jalkaaukossa. Ompelet tämä resori sitten paikalleen. Ja tämä resori on lyhyempi kuin tämä itse jalkaaukko. Eli tässäkin sinä joudut vähän venyttämään sitä resoriosaa, riippuen kuinka venyvä kangas sinulla siinä on. Sillä tavalla tämän saapi sitten tähän tasaisesti. Eli resoria venyttämällä ommellaan tämä resori kiinni tähän jalkaaukkoon. Toista tämä samaa sitten tuohon toiseenkin jalkaaukkoon ja sitten sun housujen pitäisi näyttää tältä. Viimeinen vaihe tässä housujen ompelussa on sitten tuon housuosan resorin ompelu. Eli samalla tavalla kuin nuo jalkaresorit, niin kankaan oikeat puolet vastakkain ompelet tuon lyhyt sivu tuosta resorista kiinni. Ja samalla tavalla kuin noissa jaloissa, niin käännät tämän resorin nurjat puolet vastakkain ja kiinnität tämä resori tuosta saumakohdasta näiden housujen tuohon aukileikkaukseen tuonne keskelle. Kiinnitä sitten tämä häntäaukon molemmat puoliskot tuohon resorin aukileikkaukseen ja ne laitetaan tuolle limittäin, että siitä häntäaukosta tulee sitten nätti ja huolitellun näköinen. Kiinnitä sitten loput tästä resorista tasaisesti tähän vartaloaukkoon, eli tuolle samalla tavalla puolittelemalla niitä kankaita ja kiinnittämällä ne keskikohdat, niin saadaan se kangas niin kuin istumaan sitten tasaisesti tuohon vartaloaukkoon. Ja tässäkin tapauksessa tämä resori on lyhyempi kuin tuo housujen tuo vartaloaukko, niin kun ompelet tätä resoria, niin venytä sitä sitten samalla, että se asettuu sitten hyvin siihen aukkoon. Leikkaa sitten tuo häntäaukon ne ylimääräiset repsottavat resoriosat pois ennen ompelua, että se helpottaa tuota ompelua ja siitä tulee sitten siistin näköinen tuosta saumasta. Ja jos sinä haluat, niin sinä voit vielä viimeistellä nämä saumat niin kuin tämmöisellä päällittikkauksella. Että jos koiralla on esimerkiksi herkkä iho, niin tämmöiset housut saattaa joskus ärsyttää ihoa. Niin päällittikkaan nuo saumat, niin sen pitäisi sitten ehkäistä tuota ihoärsytystä ja hankaamista. Ja sittenpä nämä sinun supersöpöt koiran juoksuhousut on valmiit. Ja minä siis tykkään tästä tosi paljon tästä kaavasta ja minä toivon, että sinä ja sinun koira tykkäätte tästä yhtä paljon kuin minä. Ihan super iso kiitos, jos oot jo ostanut tämän kaavan tuolta minun Etsy-kaupasta. Minä mielelläni kuulisin, että mitä sinä ja sinun koira olette mieltä tästä kaavasta. Että jos haluat, niin arvostasin suuresti, jos pystyt jättämään arvion tuonne minun Etsy-kauppaan tästä tuotteesta. Ja niihin arvioihin voi myös liittää kuvan, niin minusta on ihan super hauska nähdä teidän tekemiä luomuksia tästä minun kaavasta. Niin jos pystyt tekemään sen, niin iso kiitos jo etukäteen. Kiitos sinulle ihan älyttömästi, että olit tänään minun mukana. Ja minä toivon, että sinulla on ihania ompeluhetkiä näiden housujen parissa. Ja myönnähän sitten minun seuraavalla videolla. Moi!